Toni Salmelainen, Street Hockey, tähdistöottelu takana. Taisi olla ensimmäinen tähdistöottelu täällä Street Hockeyssa sulla. Oli joo. Mä olin silloin, kun eka kertaa pelattiin vielä onko se kisahalli takana tai muuta, siellä oli mukana ja silloin kun oli Stetsoni päässä, niin tuli pyyntö ja sanoi, että ota Stetsonin mukaan. Mä ajattelin, että totta kai tullaan pelaamaan. Sehän lähti ihan hyvin liikenteeseen. Teet tuossa toisessa erässä jopa komean maalin. Lämärillä lähti aika kaukaa, osu nappiin. Joo, siellä puhuttiin taktiikkapalaverissa, että ruvetaan ampua tuolta puolesta kenttää ja jengiä maalille ja sitten pani silmät kiinni ja sattuu osua kerrankin kohille. Ja tuuletuksesta meinasi tulla päivä komeammat pisteet vielä lisää. No siitä se hehkutettiin, mutta en tiedä, kun kerran pääsee maali tekemään, niin virtaa tulee yllättäen lisää. Mennään vielä nopeasti vähän tulevaan kauteen. Mitkä ensi kauden suunnitelmat, onko miehellä vielä edelleen kaikki avoin? Torontoon päin on ollut vähän puhetta, mutta kuitenkin NHL on tavoite ja sinne päin yritetään päästä ja sinne on ollut jotain virityksiä. Toivottavasti natsaisi. Kyllä mä uskon, että tiedän kyllä, että pystyn liigassa pelaamaan. Että pitää vaan päästä oikeaan paikkaan ja sitten homman natsata, niin mä uskon, että sitten se lähtee toimimaan kanssa sellainen, että tulee vähän enemmänkin tulosta.